Uusi päivä, uudet kujeet. Takaluukkuprojekti jatkuu. Ajattelin seuraavaksi irrottaa tuon takaluukun, että saan tuon saranan korjattua tai yritettyä saranan korjaamista ainakin. Tilanne on siis se, että takaspoileri on tuolla parvella odottamassa seuraavia toimenpiteitä. Siellä on nyt ruostesyöjäaine likoamassa metalliosia vasten, että saisi sitä ruostumista hieman pysäytettyä. Täällä mä taas olen miettinyt, miten mä saan ton luukun irti ja päädyin siihen, että vedän tästä kohtaa näitä johtoja poikki, että mä saan vedettyä nämä johdot täältä irti. Tää on aika helppo kohta, mihin on sitten helppo kolvata. Jatkotie iskee kutistesukat ja takalasin pissapojan letkun, niin sen mä varmaan vaan vaihdan. Niin näin tää luukun tekniikan irrotus lienee helpointa. Jatketaan siis katkomalla johtoja sekä pissapojan letkua. Takaluukku painaa sen verran, etten viiti sitä yksin yrittää irti, joten odotan, että kaveri saapuu paikalle. Sen sijaan mä aloin ihmettelemään näitä rekisterikilven valoja. Eli täällä on nyt toinen valo irrotettu, toinen on paikallaan, mutta se lasi oli jotenkin heikossa hapessa tuolla. Aivan mahdoton yrittää saada kuvaa siitä. Lisäksi mä ajattelin tehdä hyvin yksinkertaisen rakennemuutoksen. Eli Polonetsissa on tämmönen kummallinen juttu, että täällä on alkuperäisesti rekisterikilven reijät. Niin nämä on ihan läpireikiä täällä pellissä. Ja niitä ei ole paikattu missään kohtaa. Niin ilmastointiteipin käyttö jatkuu. Tää on kummallinen yksityiskohta, että täältä tulee sitten vedet tavaratilaa. Ja se on vaan ominaisuus näissä. Lasit ei ollut kauhean hääppäisessä kunnossa, mitkä tuolta autosta löytyi. Mutta mä en tuolta varastosta niin mitään muitakaan löytänyt, niin laitoin noin nyt paikalleen. Tää tekniikkapuolihan näissä käytännössä on hävinnyt kokonaan, niin ajattelin, että käyn varaosaliikkeestä hankkimassa yleismalliset polttimon pitimit ja laittaa sinne sitten polttimot niihin kiinni. Ja että auton puolellahan tuolla on ihan tavalliset lattaliittimet, niin niihin nyt yleismallinen pidin istuu ihan kivasti. No se nyt epoksiliimaa välissä, että toi lasi tohon liimautuu, kun mitään ei ollut mihin noita enää varsinaisesti ruuveilla saa kiinni, mutta uskon, että ajavat asiansa, kunhan tuosta kuivuvat. Nyt on uudet polttimon pitimet ja polttimot. Ja lisäksi liiman pitäisi olla kuivunut näissä. Vähän noita laseja pesin, että laseista jotain näkyisi läpikin. Mutta kokeillaan, toimiiko noi valot nyt. Hyvin loistaa. Sitten vaan nippu. Rekisterikilven valot ovat paikallaan. Seuraavaksi tämän kulmakarvan kiinnitys. Keskeltä mä nyt laitoin se jo kiinni. Löysin tähän tämmöisen uuden hyvän rakenneratkaisun. Aiemmat kiinnitykset oli tässä epäonnistunut, että oli vain yhdestä nurkasta kiinni. Hyvä rakenneratkaisu on, kun on alkuperäinen pulppi ja mutteri, niin laittaa siihen lisäksi tämmöisen muoviholkin, niin se muoviholkki pitää siitä tästä kulmakarvasta kiinni ja sitten ruuvit pysyy paremmin paikallaan. Tämä muoviholkki löytyi TV:n seinätelineen asennuspakkauksesta, eli kaikki kannattaa selvästi säästää. Nyt on kulmakarva jämäkästi paikallaan. Takalamppu piti tosissaan irrottaa. Siitä 2 kiinnikettä meni poikki, mikä on ikävää. Ja lisäksi on ikävää, että lampun alareunasta on peltiä lähtenyt pois aika merkittävästi.
Mutta en tiedä, onko tässä nyt muuta tehtävissä, kun sutia nyt tässä kohtaa vähän ruosteensyöjää päälle. Ei varmaan. Takaluukku on irti. Irrotus meni ihan hyvin, ei mitään ongelmaa. Ongelmaa sen sijaan tässä saranapuolella. Ja toinen sarana on ihan niinku tämmönen, liikkuu hyvin. Tämmönen vähän väliänpuoleinen, mutta liikkuu. Tuolla on tapit on katkennut tonne sisään. Ei mitään ongelmaa, mutta sit kun se on täälläkin se tappi on poikki. Ja toi on niinku ihan yhtä puuta, toi on täysin hitsautunut, niin on kyllä erikoinen vika. Mutta ei kai siinä vähän lämpöä ja hakkausta, niin ehkä toi tappi tuolta irtoaa. Joo, tässä oli näköjään tää toinen saranakin poikki. Täällä on tää tappi leikkautunut katki. Ihan niinku tossakin. Tää on vähän kurja porata tästä paikasta tätä vanhaa saranatappia irti, mutta yritän parhaani, että saisin sinne uudet saranatapit laitettua. Joo, nyt näkyy läpi. Oho, se meni poikki. Tässä vähän hieromista vielä. Se vähän hieromista. Nyt on uusi sarana paikallaan. Eli käytännössä M5 kierretanko survottuna tonne. Tän poraaminen oli tosi vaikeeta, kun ei poraa saa mitenkään suoraan tonne, mutta aikansa kun sitä nyhersi, niin kyllä se sit lopulta suostui asettumaan. Niin kyllä musta tuntuu, että toi nyt ajaa asiansa tässä käyttötapauksessa toi kierretanko ihan hyvin. No niin, tää on rasvattu. Ei ehkä katkea ihan niin helposti. No niin, nyt on takaluukku paikallaan. Siellä on nämä uudet hienot saranat. Lisäksi tää pysyy ihan pumpuilla ylhäällä. Mua jännittää kyllä todella paljon sulkea tää takaluukku, että pettääkö joku tai alkaako joku kinnaamaan vastaan, mutta kokeillaan nyt ensimmäinen takaluukun sulku uusilla kiertämäntosaranoilla. Herra Jumala tai jäykkä! Kokeillaan vielä avaus.
tuntuu toimiva. Ja ton pumpun naheusti varmaan oli sitä, kun se on ollut pitkään tuollaisessa aukiasennossa, niin siinä oli ehkä jotain pientä nihkeyttä, mutta takaluukun pumppuprojektion onnistuminen, niin seuraavaksi jatketaan sitten tuolla takaspoileriprojektilla.